Terve! Se on nyt päivä 14 ja samalla myös tämän pienen videosarjan kolmas ja todennäköisesti viimeinen osa. Niin kuin ehkä on käynyt ilmi aiemmissa videoissa, niin ajatus oli se, että kun kysytään useasti, että mitä tekee työkseen ja mitä kaikkia juttuja se sisältää, niin että pieni videoraportointi olisi voinut vähän avata sitä, että mitä kaikkea mä teen työkseni. Nyt siis tämän viikon ohjelmassa on se, että huomenna 15. joulukuuta on Tampereen uuden Nokia-areenan avajaiset. Ja me ollaan Takomo-ryhmän kanssa siellä ja yhdessä tehdään Sorin Sirkuksen kanssa avausshow tuohon tapahtumaan. Muuten on siis kyse konsertista, jossa esiintyy Eppu Normaali ja Tampere Filharmonia. Ja me tehdään siihen alkuun sitten spektaakkeli. Mihin edellinen video loppui, tulin siis yöllä vähäksi aikaa nukkumaan tänne. Tultiin suoraan Sorin Sirkukselta. Meillä oli siellä eilen treeni-ilta. Ja nyt siellä on tavarat melkein kokonaan pakattu. Ja seuraavaksi tapahtuu se, että me lähdetään sinne purkamaan ja pakkaamaan loput, mitä vielä jäi. Ja sitten tuossa iltapäivän aikana ne kaikki tavarat sitten siirretään Nokia-areenalle. Ja sitten tänään siellä on ohjelmassa rakentamista, soundcheckia ja treeni vielä illalla. Muuten tällä viikolla tulossa siis mielenkiintoisia juttuja, eli tosiaan huomenna avataan areena. Torstaina keikkaillaan vähän virkatöiden nimissä. Ja sitten loppuviikosta vielä todennäköisesti vähän joulumusiikkia. Eli tää on osa kolme. Tervetuloa mukaan. Katsotaan mitä tää viikko tuo tullessaan. On joulun taika. Ei, taas mennään. No niin, ollaan Sorin Sirkuksella. Mennään purkamaan ja pakkaamaan. Kello 15.30. Tavarat on pakettiautossa, joka meni jo jossain tuolla ja tohon ovat pistäneet tommosen talon. Nyt mennään katsomaan, että miltä siellä sitten sisällä näyttää. Ja näin ollaan päästy sisälle rakenteisiin. Kamat on nyt areenalla, mutta ei ollut ihan niin valmista vielä, että kannattaisi jäädä tänne odottelemaan. Lähdetään vähän lepäilemään välissä ja tullaan parin tunnin päästä tsekkaamaan tilanne uudestaan sitten. Kello 19.18. Nyt mennään katsoa, josko olisi jo valmista ja päästään laittamaan tavaroita valmiiksi. Jes, eli siellä on Eppujen ja Filharmonian treeni menossa. Meillä on tavarat jo täällä backerin puolella. Ja eli tässä vähän esivalmistellaan, laitellaan tavarat ja sitten päästään vaivaan tuossa puolen tunnin päästä viemään stagelle. No niin, nyt ollaan lavalla asti sitten. Treeni päättynyt. Tänne lava alle tulee kohta meidän tavarat. Tai varsinkin siellä on lavaa alla, vaan välissä. Eli tässä on alla 2 metriä korkea, toi yläosa on 4 metriä korkealla. Eli täällä on Tampere Filharmonian tontit. Kohta tavaraa ylös. Matto tuli lavalle. Tästä lähti. Niin, kello on jotain, ei näy kelloa, mutta kasaus on hyvässä vaiheessa.
ei vaikea pysty tässä samalla kuin puuhaa, niin kuvailee kauheasti, mutta täällä tää homma etenee. Paljon on tavaraa lavalla nimittäin. No niin, mun kamat on valmiit. Kamat kohta liikattaa. Niin sitten vaan. 21.42. Nyt aloitettiin soundcheck. Kello on 22.30. Nyt meillä alkaa olla kaikki valmiina ja alkaa läpimenon harjoitus. Hyvä treeni, kaikki vaikuttaa tosi hyvältä. Nyt me kuunnellaan tässä. Elias on äänittänyt monirannan talteen ja pystytään sitä tässä vielä miksaamaan. Kuuntelee ikään kuin omaa soittoamme, vaikka ei ollakaan tuolla lavalla. Tästä tulee ihan jees. Täällä ihmiset kuuntelee. Toi jävä. Kello on 23.30 ja nyt täällä iso paha lavamanageri tuli mittaamaan meitä. Mistä ei tuu mitään? Tää kehtaa tulla mittas kanssa tänne. Mailimittarin kanssa tulin. Eli meillä on tosiaan se pieni ongelma, että tästä tämän tapahtuman jälkeen nämä palikat noilla pyörillä liikahtaa noitten ledien taakse. Ja siinä on mittamääräinen korkeus. Siihen pitää tähdätä. Menikö leima? Tuliko leima? Tästä tuli leima. Taidettiin päästä kaikki katsastuksesta läpi. Kello on nyt 8:12. Eli ollaan puolen yön kieppeillä. Ja nyt ei enää tapahdu tänään mitään täällä, joten kamat nippuu ja lähdetään välillä nukkumaan. Vaikuttaa hyvältä. Huomenna jatkuu. Päivä 15. Ollaan hississä menossa alas, koska 2 minuutin päästä Timo tulee nappaamaan taas kyytiin. Ja nyt me lähdetään takaisin areenalle. Tänään on keikkapäivä, eli Tampereen uusi Nokia-areena avataan. Taas mennään. No niin, kello on 13.30. Nyt meillä on lyhkäinen soundcheck, viimeinen läpimeno ja sittenhän tämä homma on valmis. Kamat saa jäädä siinä vaiheessa jo lavalle. Eli linjatsekki menossa. Elias huutelee tuolta meille mitä soitetaan ja sittenhän me soitetaan. Ja täältä tosiaan lavaan alta, tai siis välistä. Sen takaisin tuonne omalle paikalle. Tuossa on keikan aikana semmonenkin hetki, että Iitu on tuolla. Niin mä koitan täältä alhaalta parhaan kyvyn mukaan merkkailla temppuja sitten audion keinoin. Okei, treeni alkaa. Läpimeno. Vähän pimeetä, mutta ehkä kohta tulee valoja. Nyt soit likki. Olipas hätäinen leikkaus, sori siitä. On tuli vähän kiire, kun alkoi soitto siitä tahdin päästä. Mutta soitettiin siis treeni läpi nyt. Nyt kaikki on valmista ja laitetaan kamat kuosiin, että se jää nyt lavalle tänne. Nyt täällä alkaa kutsuvierastilaisuuden harjoitus, joten me lähdetään nyt pois hallista. Tässä on Taija Holm, se tietää kaikesta kaiken. Kaikesta kaiken. Ja näin, tulin hetkeksi pois tosiaan tuolta areenalta vähän lepäämään, mutta myös tekemään vähän töitä. Eli nyt kun saadaan tää ilta pakettiin, niin huomenna aamulla pitää lähteä tosi aikaisin
ensi yhdelle keikalle ja sitten huomenna illalla on Kaartin Kompo Finlandia-talolla. Ja siellä huomisillan keikalla on mukana myös Hector ja Ilta. Ja nyt sain äsken tässä noin Iltan biisien laput, linkit, niin nyt pitää tässä sen verran sitten tehdä töitä, että laittaa taas niin kuin laput, klikkilistat, systeemit valmiiksi, opetella biisit, niin on huomenna sitten valmiina. Eli tämmönen pieni välipuhde tähän ja sitten tossa vajaan parin tunnin päästä mennään varmaan takaisin areenalle. Kello on 18 ja taas mennään. Areenalla tuntiveto. Käyn heittämässä kamerat nopeasti paikoille. Sitten mennään vielä odottelemaan. Tältä näyttää tällä hetkellä ihmisiä valuu. Yleisön puolelta näyttää tältä. Tuolla näkyy 49 minuuttia to go. Keikka on aikaa 23 minuuttia. Nyt vaatteiden vaihto ja sitten mennään jo odottelemaan tuon lavan taakse. Okei, 2 minuuttia lähtöä. Nyt me lähdetään lavalle. Mennään 5-8. Eikö mennä vielä? 5-8 mennään. Moi moi. Okei, minuutti lähtöä. Jännää puuhaa. Mä istun täällä mun kioskin takana. Kohta tää mökki menee pimeäksi. Juho on tuolla. Ja Juho laukaisee nämä meidän LED-välineet sieltä. Ja sit me mennään. Okei, vaihto alko. Mennään pois tieltä. Tässä on Elias Pelli, joka on ensimmäisenä ihmisenä tässä maailmassa miksannut Nokia-areenalla. Kyllä, se on minä. Kyllä, se on minä. Hyvä. Ja ihan hienosti miksaskin. Kannattaa, hyviä hommia. Jos tulee mitään, niin lankapuhelin numerossa Elias Pelli. Kyllä. No niin, heput aloitti. Kohta mennään tuonne lavan taakse purkamaan, tai siis sinne lavan väliin. Okei, mennään katsomaan. Ollaan tässä tultu siis LED-screenin alle.
semmoista. Konsertti loppu hetki sitten, kurku huudattu. Siitä se vaihtuu. Täällä taitaa olla popeda huomenna. Vaihto alkanut. Kovin yksin tuntee olevansa näiden painavien asioiden kanssa. Tää milloin tulisi seuraava uhri, joka voisi joutua mun kanssa. Sieltä se tuleekin. Noin, nyt pitäisi olla kaikki meidän tavarat pois lavalta, mutta käydään tekemässä idioottitsekki vielä. Kuulin muuten taannoin, että idioottitsekki on Arska Himbergin lanseerama termi jostain kaukaa sitten. Tarkoittaa siis sitä, että yleensä aina idioottitsekataan keikkapaikka roudauksen jälkeen, että mitään omia tavaroita ei jää. No nyt on vähän pimeätä taas täällä. Aika hyvältä näyttää. Ja näin on valmista areenalla. Nyt mä ajan tästä pakettiauton ensimmäiseen paikkaan, mihin jätetään tavaroita, ja toiseen paikkaan, mihin jätetään tavaroita, ja sitten vielä kolmanteenkin paikkaan, mihin menee tavaroita. Eli roudausta tunnin verran sitten seuraavaksi. No niin, nyt tää on valmis. Nyt tää projekti on kamaton tuolla ja tuolla ja tuolla ja joka paikassa. Ja me ollaan tässä. Me ollaan tässä. Sä oot siinä. Se oli semmoista. Mennäänpä seuraavaan projektiin kohta tästä sitten. Jatkuu huomenna. Päivä 16. Kello on 6.35 aamulla. Varmaan semmoinen 4 tuntia tuli nukuttua välissä. Ei kauhean hyvä. Nyt pitää lähteä. 7:00 lähtee bussi Tampereen linja-autoasemalta. Ja suuntana Hämeenlinna. Pitää lähteä virkatöihin sinne. Käydään tekemässä yksi puolustusvoimien tilaisuus. Eli mä menen nyt Hämeenlinnaan bussilla. Jään siinä pois tuosta julkisen liikenteen bussista ja vaihdan sitten meidän työpaikan bussiin siinä. Käydään tekemässä se tässä välissä pois. Tampereen linja-autoasema, laituri 5. Tästä on monesti tullut lähettyä Helsingin suuntaan. Nyt tosiaan Helsingin suunta, mutta Hämeenlinnan kohdalla pois bussista. Ja tosiaan meillä on itse asiassa just tällä minuutilla lähtee meidän bussi Helsingistä. Ja mä oon jo viime lauantaina laittanut siellä tavarat valmiiksi. Soittimet ja vaatteet. Niin sieltä nyt sitten bussin kyydillä tulee Hämeenlinnaan. Tampereelta Valkeakosken ja Hämeenlinnan kautta Helsinki. Bussille vähän myöhässä. Piti käydä Parolan liittymässä pois. Motorin parissa. Nyt toivottavasti hyppään seuraavan bussin kyytiin näillä hetkillä. Joo, tästä näin. Siitä seuraavat kasaan. Ja näin ollaan Hattulassa, Parolan nummella. Kello on 8.38. Ja nyt vaatteiden vaihto. Ja näin, tunnelmasta toiseen. Helsinki 12.15.
äskeisen keikan tavarat nyt varastossa. Vaihdoin vaatteet, tai siis pukupussista yhdet vaatteet kaappiin ja toiset tilalle. Nyt mä juoksen kauppaan välillä hakemaan ruokaa. Sitten meillä pakataan auto ja lähdetään Finlandia-talolle. Okei, siinä on pakattu kaikki kamat. 13.25 Finlandia-talo. Elikkä tänään on täällä semmonen systeemi, että soitetaan kahdessa paikassa peräkkäin. Tuolla isossa salissa ja sitten täällä piazzalla. Ja nyt on osittain tuplakamat. Eli tarvitaan myös kaksi soundcheckia. Okei, pikainen soundcheckki tehty tuossa piazzalla. Ja nyt se siirrytään äkkiä tänne toiseen saliin tekemään soundcheckki. Onko sulla laittu mulle tämmösen ihan mielettömän hienon kuuntelun tänne? Palvelu pelaa, kaikki valmiin. Eli seuraavaksi Finlandia salissa, täällä Finlandia tulee isossa salissa. Treeni. Treeni ja tsekki. Ja tänne sitten kamat loppujen jää, koska tilaisuus alkaa, niin täällä soitetaan ensin ja sen jälkeen siirrytään tonne, missä oltiin äsken. Nyt on kaikki valmista molemmissa paikoissa, eli täällä piazzalla ja sitten tuolla ison salin puolella. Ehtiin tekemään tsekkiä treeni Hectorin ja Iltan kanssa ja nyt pieni breikki, ruokaa ja sitten parempaa vaatetta päälle ja kohta tää alkaa. Ja näin ehdittiin syömään ja juomaan ja nyt 5 minuuttia ja sitten lähtee. Juhla soitettu tuolla salissa ja kohta tehdään pikaroudaus ja siirrytään tänne piazzalle, johon juhlavieraat tulee viettämään iltaa. Siirrytään keikkapaikalta seuraavalle omiin käsin. Eka setti soitettu, pidettiin pieni tauko tässä ja nyt mennään vielä soittaa toinen setti. Itse asiassa ihan tarkkoillaan, niin kaikki muut venailee jo tuolla lavalla, niin voisin vaikka itsekin mennä paikalle. Yritän vähän kuvailla vaikka seuraavasta kanssa jotain pientä pätkää. We'll be right back.
No niin, keikka loppu. Nyt hoitamaan välissä vähän keikkarunkausta. Eli keikka loppu 2 minuuttia sitten, no minuutti sitten. Ja nythän mä menen pihalle, koska sieltä tulee eilisen Nokia-areenakeikan tavarat sisälle. Tai itse asiassa ne ei tule sisälle, vaan ne menee autoon, koska mehän ollaan nyt meidän talossa. Eli mennään hakemaan tavarat kyytiin tuolta, niin saadaan ne oikeaan osoitteeseen. No niin, eli täältä tulee nyt sitten tavaraa. No ne. Sitten laitetaan. Lähitte tuomaan kuljetus. Tampereen kamat hoidettu. Se projekti oli siinä ja tämäkin projekti itse asiassa on melkein tässä. Nyt mä vaihdan vaatteet ja sitten mennään roudaan. Ei lopu kamat ikinä. Tää oli kaikki jo purettu. Nää on jäänyt. Pistetään nippu. Ihan tämmönen pieni sprinteri. Vaan tänne mittainen. 23.56. Nyt meillä on kaikki takaisin täällä sisällä. Ja auto tyhjä. Nyt laitetaan ne vielä varastoon. Ja projekti on siinä. Nyt kello on 01.35. Tavarat on saatu varastoihin. Ja nyt on yksin vielä tässä meidän vuokra-autossa. Meen kotiin nukkumaan hetkeksi. Ja sitten aamulla lähden palauttaa tämän auton. Koska sillä tavalla nyt on ehkä järkevämpi tälleen yöaikaan. Niin ei tarvi alkaa sekoilemaan tuolta sitten millään julkisilla tai taksilla tai muuta. Aika raskas viikko ollut. Elikkä nyt on tosiaan siis torstai-ilta tai yö. Perjantai vastainen yö. Niin mä oon viimeksi siis lähtenyt kotoa silloin maanantai-aamulla. Aikaisin. Niin nyt mä menen käymään kotona ja ehdin todennäköisesti nukkumaan semmoisen aika normaalin yöunen. Kokonaisuutena tosi hyvä, kiva, mielenkiintoinen viikko ja pitkä retki sinne sun tänne, mutta ehkä ihan kiva mennä välillä nukkumaan myös kotiin. Päivä 17. Aurinko paistaa ja päivän ensimmäisenä ohjelmanumerona vuokra-auton palautus. Ja auton palautus tapahtuikin niin nopeasti, että ei edes klippiä muistanut ottaa siitä. Mutta auto on siis siellä, homma hoidettu ja nyt työhuoneella. Ja tänään siis silleen poikkeuksellinen päivä, että mulla ei ole mitään aikataulutettua, vaan on vaan kasa asioita, jotka pitää tässä hoitaa oman aikataulun mukaan. Nyt ensimmäisenä kaikki nämä eiliset tavarat, mitä on tänne ilmestynyt kasoittain, niin puran ja laitan oikeille paikoilleen. Ja nyt tässä samalla, kun on purkanut tavaroita, laittanut paikoilleen, niin on ottanut sieltä jo vähän niin sanottu uusiokäyttöäkin kaikenlaista laatikoista, laukuista. Eli seuraava homma on se, että yli huomenna sunnuntaina olisi Hyvinkäällä 2 Dianran joulukonserttia. Ja sitä varten alkaa tänään nyt valmistautuminen, eli kasaan tavaroita, tsekkaan biisejä ja niin edelleen. Kyllä yksi projekti menee vielä tähän joulukuuhun ihan helposti. Kamat alkaa ole läjässä, rakentuu vähitellen, pitää vielä hakea siihen vähän lisääkin tavaraa. Biisit on tsekannut jo ainakin yhden kierroksen tuosta läpi, pitää sitäkin hommaa vielä jatkaa, mutta kello on sen verran, että toteamme tähän väliin, että tämä hommahan jatkuu. Tästä sitten huomenna. Eli päivänä 18. Tänään on lauantai ja nyt homma jatkuu. Eli tänään katon valmiiksi kaikki tavarat loppuun ja sitten pitäisi treenata. Ja sitten pistän kohta tavarat läjään myöskin. Lopputilaa kesken tuon toisessa nurkassa, niin piti tulla koko systeemin kanssa tähän. Paremmin operoimaan. Eli lähtee taas putkikellojakin mukaan. Jälleen kerran helpompi kuin ottaa ne irtoputkina. Kello on 19.15 ja nyt on oman käsityksen mukaan valmis. Elikkä biisit tsekattu, kamat pitäisi olla suunnilleen kasassa. Eli jos ei nyt mitään muutoksia tuu, niin tämmöisellä kattauksella lähden huomenna liikkeelle. Lähtee oma kuuntelusysteemi, sitten räkki
josta löytyy kaikkea jouluun sopivaa. Eli on putkikelloja taas molemmilla puolilla. Sitten mulla on parit eri Chimesit, kellopeli. Sitten on, niin kuin mulla on yleensä näissä Dianra-jutuissa ollut, niin bassorumpun roolia pelaa kahon pedaalilla soitettuna. Sitten on snare, yksi tomi, pari symbaalia. Kalpollista tamburiinia, jouluna pitää olla triangeli. Mitä muuta jouluna pitää olla? Jingle bellsia pitää olla ainakin kahdet erilaiset, kun lähtee liikkeelle. Eli tiedossa fiilistelyä, suhistelua, kilistelyä ja komppaamista. Tämmöisestä kamoista muodostuu ani, ja täällä on vielä yksi timpani ehdolla näihin karkeloihin. Katsotaan, jos se lähtee vielä huomenna tuosta mukaan. Eli tämmönen case huomiseksi. Seuraavaksi pitäisi pakata, purkaa ja pakata kamat ja laittaa ne tuohon lähtövalmiiksi, koska aamulla tuun hakemaan ne sitten. Tavarat pakattu, tai siis soittimet ja siihen liittyvät vehkeet pakattu. Nyt vielä vaatteet. Kyllä tässä aika tarkkana saa olla joka hetki, että kaikki tarpeellinen tulee mukaan. Mulla on yleensä kamojen pakkaamisen kanssa aina vähän sama periaate. Eli niistä on muodostunut jopa sellaista lorun tynkää päähän, millä aina menee aina samalla, eli aina alhaalta ylös. Eli esimerkiksi rumpusetin pakkaaminen mulla aina lähtee siitä, että on matto, penkki, pedaali, pasari. Snare, standi, snare. Haikka, standi, haikat. Ja jatkuu ja jatkuu. Eli tavallaan alhaalta ylöspäin järjestyksessä kaikki osat niin pystyy katsomaan, että kaikki tulee mukaan. Ja vaatteiden kanssa sama. Eli menee kengät, housut, paita, takki. Tossa on nyt vaatteet huomista varten. Ja tähän vielä. Vyö on aina sellainen, mikä unohtuu. Niin mennäs tälläkin kertaa unohtuu. Mutta nyt se menee todistettavasti tonne. Homma valmis. Kaupan kautta kotiin ja huomenna jatkuu. Päivä 19. Hain just vuokra-auton äsken ja nyt tavaraa kyyti. 10.36. Check. Ja näin, kello 12.40. Hyvinkää sali. Hissillä saatiin just tavarat yläkertaan. Nyt rakennus ja kohta se on sekin. Kaikki aika lailla valmiina. Kohta loputkin tulee paikalle, niin tehdään vielä yhteinen tsekki ja treeni. Eli tänään tuplaveto täällä kello 16 ja kello 19. Tere. Emmi. Hei. Soundcheck tehty, vähän treenattiin ja sitten nyt ruokaa seuraavaksi. Ja sitten konsertti alkaa vajaan tunnin päästä. Syötiin ruokaa ja nyt vaatteiden vaihto, koska no täällä ei ole kelloa. Mutta noin 20 minuutin päästä alkaa eka tämän päivän konserteista. Joo, eli konsertti tosiaan alkoi. Ja kello on nyt jo kohta 5, eli tunti on kohta menty. Ja Mä nyt on yhden biisin tässä välissä taas pois tuolta lavalta. Hyvä meininki, loppuun myyty. Ja eka konsertti loppuu joskus tossa vartin parinkymmenen minuutin päästä. En muista ottaa kameraa lavalle nyt, mutta otetaan iltavetoon. Niin saa jonkun klipin myös tuolta, kun soitetaan ihmisille. Eli eka konsertti oli siinä. Nyt vähän odottelua jo sitten. Kello 19, mennään toinen samanmoinen. 10 minuuttia. Sitten mennään. Ja itse asiassa on muuten tämän joulukuun, tai ainakin ennen joululomaa, viimeinen keikka tällä tietoa. Asko. No niin. Nyt oli kaulukset tuli vielä.
Sittenkö lähtee toinen? Sitten lähtee toinen. Ei olisi paljon. Ei ole. Joulu tulee. Rock your day. No niin, mennäänpä sitten. Se oli siinä. Oli hyvä. Sitten työt jatkuu sillä, että vaihdetaan vaatteet ja mennään purkamaan ja roudaamaan. Mutta siinä oli nyt tämän hetken tiedon mukaan viimeinen keikka ennen joululomaa. Valmis. Noin, nyt mennään pois täältä. Helsinkiin. Ja näin. 22.45 sunnuntai 19. joulukuuta. Tavarat varastolla. Ja kuten todettu, toi äskeinen Hyvinkään jälkimmäinen joulukonsertti oli viimeinen keikka nyt tällä tietoa ennen joululomaa. Eli nyt mun viimeisiin hommiin tässä tänään liittyy se, että käyn vielä tankkaamassa ja palauttamassa vuokra-auton ja sit se on siinä. Joten mä luulen, että tässä on hyvä hetki pistää myös poikki tää raportointi. Katsotaan, jos nyt vielä ilmestyy jotain keikkoja tähän tai joulukuun puolella muuten tapahtuu jotain ihmeellistä, niin sit joku bonustrackki vielä tähän lisäksi. Mutta muussa tapauksessa mä luulen, että tää on tässä. On ollut melkoiset 19 päivää. Hämmästyttävä hyvin mennyt. Ainakin omasta mielestä. Tässä nyt toivottavasti jonkunlainen, suht tiiviissä muodossa, jonkunlainen esimerkki siitä, että minkälaisia kaikkia töitä mä teen ja mitä kaikkea siihen liittyy. Eli mä soitan paljon, mutta sen lisäksi se soittotyö vaatii tosi paljon valmistautumista, treenaamista, kaikenlaista kirjallista hommaa. Se vaatii tietokoneella istumista, se vaatii paljon roudausta, tavaroiden miettimistä, koko sen kokonaisuuden logistiikan suunnittelua. Tämmöisiä kaikkia puolia liittyy mun ja monen muunkin meidän alan ihmisen työhön. Kiitos kun oot tsekannut, toivottavasti oot tykännyt. Ja nyt mä lähden palauttaa auton ja sitten kohti joulua. Mutta tää raportointi päättyy tällä erää tähän. Jatketaan jonkun muun aiheen parissa jossain vaiheessa. Moi moi!